Joo, no kyllä mullakin on tosiaan näitä virtsaamisongelmia, että meikä tosiaan nyt kylmien virtsakivien päällä joutuu istumaan. Että... No, kyllä mä tiedän, se on paha ongelma, että mä oon 3 vuotta sun nuorempi. Ei, mutta ihan oikeesti, tiedätkö, niin mulla on tosi hankalaa välillä tuon pissihomman kanssa. Joo, sä oot saanut kortilta rakkautua. Mikä se on? Ei puhuta siitä liikaa. No kyllä on karmea kanuna, mutta loppu jo. Oho, mikähän tämä täällä on? Harjalkaan. Täällä on joku paperiin kääritty asia. Vaikuttaa pornokalenterilta varmaankin tuossa autokorjaamon takana kuitenkin. Jaa, taulu. Se on taulu. Mitä? Ei. Nyt rapula palasi. Hieman ylipainoinen mies, jonka lihaa aurinko hyväilee. Ei, sama mies. Sinä ystäväni olet sama mies kuin tässä taulussa. Minä en voi käsittää tätä. Aivoni eivät pysty käsittämään tällaisia asioita. Miten? Mikä sattuma Laukaan hovin pihalla? Piti tämäkin huhtikuinen päivä nähdä.